9 Pasi Karjalainen, Kelva 11 Petri Hilli, Newton 14 Petri Määttänen, Sexton 16 Ari-Mikko Roiko, Aadarton 18 Jussi Matin Heikki, Nitton 19 Esa Aho. Of TYS, Stellar Oppe, Feljadöttingselva, TYSn avauskokoompano on Nymäret numero 1 Mikael Knöttar, 2 Asko Huntus, 3 Pelle Sturra, 5 Asko Uusitalo, 8 Jens-Uwe Högnampa. Kuulitko? Hyvä Ansa! Välkomna igen. Välkomna tänään. Tervetuloa.